Suomi ottaa velkaa aivan käsittämättömiä määriä. EU ottaa velkaa aivan käsittämättömiä määriä. Ja USA ottaa velkaa aivan käsittämättömiä määriä. Ja niin edespäin. Mikä voi tietenkin olla hyvä asia, jos sen kaiken velan avulla me surffataan tästä koronataloustuhosta yli ja ohi ja saadaan viimein jätettyä tämä kaikki taakse. Mutta voi käydä myös sillä tavalla, että siitä velasta tulee sellainen asia, joka tästä eteenpäin sanelee kaiken, mitä me tehdään. Tuomas Niskakangas, sä kirjoitit tämän aamun HS-visiossa tästä aiheesta jutun, ja tällä ilmiöllä on semmoinen hienon kuuloinen termi, hienon ja mahtipontisen kuuloinen termi. Mikä se on? Fiskaalinen dominanssi. Okei. Me ollaan semmoisessa niin kuin maailman talouden hämyisten, sokkeloiden ja käytävien siellä, sanotaan nyt suoraan, aika syvällä siellä komerossa, kun me puhutaan fiskaalisesta dominanssista. Voidaanko me lähteä liikkeelle vähän ehkä semmoisesta tilanteesta, minkä moni tavallinen suomalainen muistaa? No, voidaan. Siis me voidaan lähteä takaa vaikka 40 vuoden takaa, mutta ehkä nyt on järkevämpää aloittaa tästä koronakriisistä. Eli siitä, että miten tämä velkaantuminen lähti uusille leveleille tuossa viime vuonna. Kyllä. Mä muistan sen viime syyskuussa. Pääministeri Sanna Marin piti tiedotustilaisuuden. Siellä oli muistaakseni paikalla Matti Vanhasta muita ministereitä. Ja siellä puhuttiin siitä, että okei, että nyt ensi vuoden budjetissa täytyy ottaa huomioon, että koronaan on jouduttu ostaa rokotteita, tekee sitä tätä näin. Ja että iso osa siitä hoidetaan sillä, että Suomi ottaa velkaa. Ja Suomi ottaa velkaa 11 miljardia euroa. Muistaakseni pääministeri Marin sanoi siellä, että Suomen velka-aste nousee 70%. Aika pian sen perään EU:n superjohtaja, ylinjohtaja Ursula von der Leyen, hän piti saman tyylisen tilaisuuden, jossa hän sanoi, että EU:kin ottaa velkaa. Sitä velkaa otetaan 750 miljardia euroa, tai sanotaan, EU:n koronapaketti on 750 miljardia euroa, josta osa sitten otetaan niin kuin uudella velalla enääpä pois. Ja niin edelleen. Sama show joka euromaassa käytännössä ja vähän muissakin maissa oikeastaan. Just näin. Ja mistä tämä kaikki velka tulee? No, se velka tulee markkinoilta. Kun valtio ottaa lainaa, niin ne ottaa sitä markkinoilta, mutta totta kai kun huolia on, esimerkiksi nyt vaikka Italian suhteen tässä matkan varrella viime aikoina ollut, niin siihen tarvitaan vähän jeesiä. Ja silloin Euroopan keskuspankki esimerkiksi on rientänyt apuun, kuten muutkin keskuspankit. Ne ostaa näitä valtioiden velkoja tuolta markkinoilta ja sitä kautta tukee sitä, että valtioiden on helppo saada lainaa halvalla. Ja jos meillä ei olisi näitä keskuspankkeja, Euroopan keskuspankkeja näin edespäin, niin sitten valtiot ei voisi ottaa näin paljon velkaa. Ei, sitten tulisi ongelmia. Korot lähtisi nousuun, sijoittajat olisi huolestuneita, mutta hyvin on keskuspankit onnistunut pitämään tämän homman näpeissä silleen, että lainaahan tulee. Okei. Ja sitten pikkuhiljaa, kun nämä keskuspankit myöntää tätä velkaa maille, niin sitten me ajaudutaan siihen tilanteeseen, että nämä maat on tosi velkaantuneita, ja sillä se velka rupeaa olemaan niin iso, että se taas alkaa sitten vaikuttaa niiden keskuspankkien tekemiseen. No niin, siinä tullaan tavallaan siihen fiskaalisen dominanssiteoriaan, eli siihen, että keskuspankit, jos ne tukee näin voimakkaasti valtioita, kun valtiot velkaantuu, niin valtiot pystyy velkaantumaan silloin niin paljon, että jos keskuspankit yhtäkkiä palaakin normaaliasentoon, eikä ole tällaisia viime käden tukijoita, niin mitä tapahtuisi? Se hommahan levähtäisi hyvin nopeasti luultavasti käsiin. Eli jos silloin korot lähtisi taas nousuun yhtäkkiä, kun velkaa on kerätty paljon, niin pelkästään korkomenoihin menisi sellaisia summia, että meillä olisi edessä taas niin kuin jonkinnäköinen eurokriisi tai muu vastaava velkakriisi. Eli käytännössä, vaikka keskuspankit on hyvin mielellään tässä mukana, niin samalla ne saattaa ajautua tilanteeseen, jossa niiden omat kädet on sidottuja ja ne joutuu tekemään jatkospäätökset vaan tämän valtioiden vaikean velkatilanteen ehdoilla. Mutta onko se sillä, okei, mä myönnän suoraan, että mä en välttämättä ihan tiedä, että mikä on keskuspankkien rooli, mitä varten ne on olemassa. Niin, onko niiden tehtävä lainottaa valtioita? No, se ei todellakaan pitäisi olla lainottaa valtioita, vaan siis koko mun nelinjään ja sun nelinjään, me ollaan tällaisia nelikymppisiä, niin siis
idea on ollut se, että keskuspankit luovat ne vakaat olosuhteet. Eli ne on itsenäisiä toimijoita, jotka pitää huolen, että inflaatio pysyy kurissa ja valtioiden johtajat joutuu sitten sopeutumaan siihen tilanteeseen ja niiden on pakko ottaa velkaa sellaista tahtia, että ne pystyy myös maksamaan sitä takaisin. Eli ne ei voi luottaa siihen, että keskuspankki printtaa niille lisää rahaa ja se on niin kuin koko EU on perustettu sille ajatukselle, että rahapoliittinen dominanssi on se, joka määrää. Eli rahapolitiikka on itsenäinen ja vakautta luova elementti, eikä semmoinen mikään raha-automaatti, mistä ruvetaan printtaa rahaa valtioille. Eli meillä on tavallaan meillä on kaksi porukkaa. Meillä on pankkiirit ja meillä on poliitikot. Ja se systeemi on ollut, että ne pankkiirit itse määrittää, että okei, että nyt raha on tämän verran ja velkaa saa tällä korolla ja näinpä pois. Ja sitten poliitikot, varmaan mukisee ja valittaa ja näin, mutta tottelee sitä. Mutta nyt, koska poliitikot on ottanut niin paljon lainaa, niin nämä pankkiirit joutuukin tavallaan poliitikkojen talutusnuoraan. Niin, se on vaan ajateltu perinteisesti paremmaksi rahapoliittinen dominanssi sen takia, että poliitikot nyt ei välttämättä ajattele kovin paljon pidemmälle kuin sen oman vaalikautensa loppuu. Ja siinä helposti, jos poliitikot annettaisiin niiden luoda rahapolitiikkaa, niin siellä helposti kävisi niin, että alettaisiin rahoittaa valtioita rahapainamalla. Ja sitä ei pidetä hyvänä, koska se ei ole vakaata toimintaa ja se niin kuin helposti kostautuu myöhemmin. Mutta nyt tosiaan tämä on tehty ihan yhteisymmärryksessä, että keskuspankit on myös ollut sitä mieltä, että nyt pitää velkaantua, kun on tällainen kriisi päällä. Eri asia sitten, että miten ne velkatasot on voinut olla niin korkealla jo tähän kriisiin lähdettäessä. Et siinähän on mennyt EU täysin vihkoon, että luotiin hienot velkasäännöt, että kuinka paljon euromaat saa velkaantua, jotta tämä homma olisi kuosissa, mutta eihän ne pitänyt ne säännöt. Et sen takia tämä tilanne on niin paha, että jo tähän kriisiin lähdettäessä velkatasot oli korkealla ja sen takia tässä tarvitaan nyt niin paljon apua keskuspankkeilta. Miten tällaiseen tilanteeseen on tavallaan päädytty? No, eihän niin kuin edellisestä kriisistä ole hirveän kauaa. Se havaittiin silloin finanssikriisin aikaan, kun alkoi tämmöinen voimakas keskuspankkielvytys. Eli keskuspankit tuli markkinoille muutenkin kuin ohjauskorkoja alentamalla. Eli ne alkoi ostaa näitä valtioiden lainoja huomattavia määriä ja tuli niin kuin isoiksi pelureiksi sinne markkinoille. Ja se toimi hyvin. Et on havaittu, että sillehän pystytään vaikuttamaan tähän. Ja sitten kun on historiassa on esimerkki, jolloin ei ole toimittu yhtä aktiivisesti ja silloin tällaiset rahoituskriisit on aiheuttanut isompia lamoja, jotka on ollut tosi sitkeitä ja vaikeita, niin on havaittu, että tämä on oikeastaan aika hyvä keino niin kuin päästä yli kriiseistä. Mut nyt sitten tietysti velanotolla on kaikilla lopulta joku raja ja nyt vaan kysytään sitä, että missä vaiheessa se tulee vastaan. Vai? Tämä on nyt tyverin kysymys, minkä mä tulen esittämään, mutta vai onko? No, niin. Voidaanko me vaan, tai siis voiko EU, EKP, finanssiinstituutio, voiko ne vaan painaa rahaa niin kauan, että tiedätkö, meidän sukupolvi on mennyt jo hautaan ja kukaan enää välitä? No sekin on mahdollista. Siis tällä hetkellähän voi, koska siis iso vaara siinä, että hoidetaan rahapolitiikalla tällaista kriisiä on se, että jossain vaiheessa usko rahaan alkaa mennä. Että jos sitä painetaan liikaa, niin sitten tulee hyperinflaatio, josta on paljon esimerkkejä maailmalla, että se alkaa jyllätä ja se on sitten niinku ihan hirveä tilanne, mutta sehän on ihan hirveän kaukana tällä hetkellä. Tällä hetkellä inflaatio on tosi matala, niin ei ole mitään ristiriitaa siinä, että keskuspankki, vaikka ne pyrkii rahoittamaan valtioita, mitä niiden tavallaan ei pitäisi tehdä, mutta ne pystyy tekemään sen tämän tuen niin kuin oman tavoitteidensa kanssa sopusoinnussa. Eli ne pyrkii vaan, kun inflaatio on noin matala, niin ne voi harrastaa tällaista elvyttävää rahapolitiikkaa, että se testi tulee vasta siinä vaiheessa, kun se inflaatio lähtee merkittävään nousuun. Ja sitten katsotaan, että onko keskuspankit enää itsenäisiä, ryhtyykö ne niinku tavallaan omien tavoitteidensa mukaisesti hillitsemään sitä inflaatiota, mikä saattaisi aiheuttaa huomattavia vaikeuksia sitten valtioille näiden velkataakkojen kanssa. Vai annetaanko se inflaation sitten laukata ja siinä vaiheessa tavallaan tämä fiskaalisen dominanssin teoria tulisi osoitettua oikeaksi, jos näin kävisi. Mä kysyn vielä, puhutaan inflaatiosta. Se kuulostaa taloustermiltä, joka oli tosi in joskus ysärillä. Ja sen jälkeen kaikki vähän niin kuin unohti. Että tai varsinkin kasarilla tai 70-luvulla. Joo. Mitä tarkoittaa inflaatio ja milloin se on silleen liian korkea? No,
sekä Euroopassa että Yhdysvalloissa on pyritty siihen, että inflaatio, eli niin kuin hintatason yleinen nousu, on semmoista 2% vuodessa. Et se on niin kuin, semmoinen on sopiva ja nastaju talouskasvun kannalta, ja se on kaikki tietää, että suunnilleen tälleen mennään. Se luo semmoisen tasaisen pohjan niin kuin taloudellisille päätöksille. Onko se semmoinen, mitä sä seuraat vaikka päivittäin? Kannattaako muunkin katsoa päivittäin? Ei. Ja sitä paitsi inflaatio on ollut hirveän tylsä, kun se on ollut niin matala, pitkä ja tasainen. Et sehän oli niin kuin ihan eri juttu silloin joskus aikoinaan, kun se oli ihan huomattava. Hinnat nousi niin kuin vuodessa 10% tai jotain, niin sehän niin kuin vaikuttaa sun tekemiseen, ja silloin se on paljon kiinnostavampaa. Et nyt se ongelma on ollut vaan, että se on ollut niin sitkeän alhainen, että se ei välttämättä ole ollut tällaisen niin kuin talouskasvun kannustavuuden kannalta, se on ollut jopa liian alhainen. Ja se tässä on enemmänkin ollut ongelmana, mutta eihän se ole ollut välttämättä kauhean mielenkiintoinen asia, mutta se ei tarkoita sitä, ettei siitä voisi jälleen tulla. Okei, Tuomas Niskakangas, kiitos oikein paljon. Kiitti.